Meidän hullu pöytäseuroja ottaa nyt. Mä en ottaa kuvata täällä. Ei saa nyt. Vihkipäivä tulossa tänään. Metsi on menossa vihkimöihin mun friendin. Tosi kiva päästä juhlimaan niiden rakkautta ja olla vahvistamassa sitä liittoa omalta osalta. Näet on tuolla Villa Katajassa, Lauttasaaressa. Asiassa on vaan yksi mutta. Se vihkiminen on ulkona ja tällä hetkellä siellä sataa. Jännitys tiivistyy, tässä vielä muutama tunti siihen H-hetkeen aikaa. Katsotaan kerkeeksi toi taivas selkenemään siihen mennessä. Pelut pystyy rukous vetää yläkertaan. Mä oon menossa ulos vihkimään. Mä en ota sinne mukaan albaa, vaan mä otan mun kaftaanin, jossa mä aion tehdä koko toimituksen. Murfut kaulaa siis. Tän paidan kanssa pitää käyttää kalvosin nappeja, ja siistiä, että pääsee niitäkin välillä käyttämään. Tadaa! Papin juhlapuku eli kaftaani on ihan tyylikäs, mutta saa nähdä kuinka lämmin ja hiostaa tästä tänään tulee, jos tuolla sataa ja on lämmin. Eiköhän se tässä päivän mittaa selvin. Sitten vielä sormus sormeen. Ja meno. Ai niin, mä ostin uudet kengät. Tämmöset puikulat. Ne on vähän pitkät, mutta toisaalta ihan tyylykkäät. MP-miesten kengistä, mitkä on parhaimman näköiset? Tämmöset puikulammat vai sit semmoset niinku tylppäkärkiset? Nyt me nähdään. Well, I'm holding on. Aurinko vähän pilkahtelee tällä hetkellä tuolla. Näyttää siltä, että on vielä chanssit, että tulee itse asiassa ihan hyvä vihkimisilma siihen. Se itse vihkiminen on tosiaan siinä Villa Katajan takaterassilla meren äärellä. Se on kiva paikka, kunhan ei saada. Kyllä mä vähän jännittää, että miten meillä tulee käymään. Toinen sitten, mikä mua jännittää siinä vaiheessa, jos aurinko rupeaa hulluna paistaa, on se, että metsä tulee ihan hullun kuuma tässä kaftaanissa. Tämä on musta asu. Ja kas musta asuhan kerää auringon säteitä, niin kuin Nintendo-pelien himokeräilijä kerää Nintendo-pelejä. Mikä vertaus? Taktinen välineistö mukana. Tässä oltas. Niinku siinä. Blastaus tästä. Okei. Ja me tultas niinku tähän. Joo. Tässä on mummat ja muut jengi sitten tähän vielä. Joo. Vartutkin on tonne. Me ollaan valmistautumassa täällä nyt para-aikaa tähän itse hääjuhlaan. Juha Tapio on tässä täällä mukana. On. Mikä on päivän fiilis? Päivän fiilis on aurinkoinen ja mahtava. Saa olla juhlimassa ystävien häitä. Ja nyt on niinku, mun ei tarvitse olla solisti, vaan seremoniamestari on tässä. Ja mä voin vaan luikauttaa pikkulauluja. Aivan. Väliin. Mä luulen, että tässä tulee kivat kekkerit. Hääparin tuntia, niin varmaan tulee. Miljoona on ainakin aika mahtava. Mä en ole tässä aikaisemmin käynytkään itse asiassa vihkimässä täällä. Tälle merenrannalla mä oon kerran ollut aikaisemminkin. Silloinkin mulla oli ihan hullun kuuma. Ja nyt on taas hullun kuuma. Itse sulho. Mikä on sulhan fiilikset tällä hetkellä? Jännittää. Aika hyvät. Onko? Pieni jännitys tietenkin niin kuin asiaan kuuluukin, mutta mä odotan hyviä juhlia ja leppoisaa, hyvää tunnelmaa, paljon rakkaa. Mitä muuta sitä tarvitaankaan? Nimenomaan. Tää on niin kuin täyden kennon, ja pienempi kuin toinen. Kameramiesten viimeiset läpät tässä ennen kuin aloitetaan itse tämä toimitus. Jengi rupeaa täällä pikkuhiljaa valmistautua. Joosi Kvartetto vetää täällä Hämarsin sisään. Onko kaikki valmiina? Kyllä. Kohta vihkiminen alkamassa. Meillä on täällä best man Rami. Hei. Mitä Rami? Raamattumies. Raamattumies. Kiertävä raamattumies. Se ottaa aina one-linereita raamatusta. Mitä tänään? Minä olin mieletön. Ymmärrystä vailla. Näin on. Joo, mun tehtävä on pitää tätä raamattua kädessä. Luulen, että onnistuu. Mä uskon suhun. Mä uskon suhun täysin. No, hyvä, että johonkin uskot. Me ollaan täällä tänään kaikki koolla yhdessä isän, pojan ja yhden hengen nimessä. Auringon säti tanssii kaihtimissa ja mun vieressä kehrää. Nyt on vihkiseremonio ohi, täällä paistui aurinko koko ajan. Oli ihan mahtava keli, oli mahtava kekkeri, oli upeat musiikkiesitykset, kaunis pariskunta ja hyvä boogie koko ajan. Äsken juotiin onnittelun maljat ja nyt siirrytään tonne ruokailun pariin. Nyt on pastori Koski syönyt
safkat ja kakut. Täällä on kyllä aika makea tila täällä Villa Katajassa. Ihan tämmönen niin kuin NS-sauna, uima, toi kylpyosasto. Yläkerrassa on sitten toimissa noin safkat sun muut. Sinnekin mahtuu tommonen, ei mitkä valtaisat häät, mutta tämmöiset vähän pienemmät häät. On täälläkin nyt joku, mitähän täällä on 60 ihmistä. Ne tänne vielä hyvin mahtuu. Nyt on aika vähän jalotella ja hengittää. Tää siis keskellä asutusta täällä Lauttasaaressa, mutta just silleen sopivasti omassa sopissaan, että tossa on aika rauhassa olla, vaikka tässä ihan vieressä on sitten muuta asutusta. Kemut jatkuu, siellä oli vielä tosi hyvä boogie menossa, mutta nyt kello on 10:11 meikäläisen aika poistua areenalta. Ihan todella kivat häät, oli ihan todella mahtava bändi, tosi mahtavia esityksiä, hyvät safkat. Mikäs tässä? Ai niin, paitsi että yksi juttu multa vielä meinasi jäädä, nimittäin meinasin jättää mun noin paperit tonne, missä on muun muassa vihkitodistus. Ja sitten uusi yritys, nyt on paprut ja kaikki mukana. Ei tuo tehtyä virkavirheitä tässä matkan varrella. Jos multa kysytään, niin nämä on papin työn parhaita puolia. Suinkaan aina näihin kemuihin ei pääse läheskään itse asiassa. Useimmiten itse asiassa ei tuu mentyä hääkemuihin, koska siinä menee niin kauan aikaa ennen kuin kemut edes alkaa. Ja sitten saattaa olla muita toimituksia, mutta tänään sattui silleen, että pystyi menemään. Ja hyvät juhlat ihmisten kanssa on parhautta.